Lähitapiolan kilpassa ovat Veikkaus, Grano, Mikasa, Nuorelta ja Anka Huolto. Lentis on parasta paikan päällä. Tervetuloa hyvälle Loimaan liikuntahalliin ja mestaruusliigaan otteluun Kurikani Loimaa, Lekavolle Kuopio. Ottelun tuomaristossa päätuomari Kari Partiainen, verkkotuomari Ari Rinne ja rajatuomarit Markku Tuukkanen, Aalto Tahvanainen. Lekavolle 1 Christopher Johnson, 3 Chris Otti, 5 Eeli Karinen, 6 Aleksi Pörssi, 7 Juhani Haka, 8 Teemu Silvetoinen, 9 Greg Petty, 10 Joshua Taylor, 11 Timo Huttonen, 14 Antti Kartturi, 15 Timo Leikas ja 18 Jukka Lentonen. Lekan päävalmentaja Lauri Hakala, joukkueenjohtaja Jyrki Riekkinen ja huoltaja Petteri Paldaan. Anno lähteekin kuffaamaan Malagaan Venäjä. Ottelun valvoja Jaakko Nepoja, Oskari Rantamaa, Eero Suomala, Niko Suominen, Iisak Meri, Jesse Tuki ja Lauri Levomäki. Ja kotijoukkue Kurikaani 1, Jesse Mäntylä, Loimaan seurahuone. 3, Kosti Summa, 1 Vaino. 5, Ryan C. Owen, K-City Market Loimaa. 6, Sima Dolgopolo, Loimaan laatuauto. 9, Tomi Muska, Lähi-Tapiola. 10, Eveli Kosti, Markku Helanen. 11, Muhammed Al-Hassani, Peltiluuri Oy. 12, Mauri Kurppa, Rautia Loimaa. 13, Tuomas Koppainen, Timberweiss. 14, Kasvinen 15, Matti Oivanen, HK Ruokatalo. 16, Lukki, Velor Agro. Päävalmentaja Lauri Rantanen. Kakkosvalmentaja Karri Pusilahti, joukkuejohtaja Jussi Puolle, fysioterapeutti Martti Salonen, tilastot Ari Heikki Kulmala. Siinä oli ainakin suomalaisia, jollain oli osake siinä ollut yli 20 vuotta nyt ostanut sitä korkeasta kerrostalosta. Ehkä me niin valoteilla. Ei täytyy väistää. Niin, tietysti se hävitäjiä ei kai mikään hävitä. Vähän siellä. Pitääkää pois. Ei. Kiinteänä osana myös entisiä Jukan pelikavereita ja entisen valmentajan Jani Klugerin johdolla Hurrikaani esittäytyy tässä samalla. Joo. Ja no niin, noin. Tervetuloa arvoisa yleisö yhteen Hurrikaani Loimaan liigahistorian hienoimpaan iltaan. Iltaa, jolloin ensimmäistä kertaa Hurrikaani nostaa entisen pelaajansa pelipaidan kattoon. Pelipaidan jäädytys on suurin yksittäinen ele, minkä seura voi pelaajalleen koskaan antaa. Tässä tapauksessa Jukka Vehviläinen on todella seremoniassa ansainnut. Niin monta vuotta Jukka edusti kotikaupunkinsa joukkuetta, ensin Loimaan Jankkoa, sen jälkeen Loimijoen Hurrikaania ja viimeksi 6 kauden ajan Hurrikaani Loimaata. Me muistamme Jukan suoraselkäisenä pelaajana, joka vihasi läpi voittamisen eteen mies oli valmis tekemään mitä tahansa. Henkilökohtaiset meritit tai pisteet eivät merkinneet Vehviläiselle mitään, aina etusijalla oli joukkue ja joukkueen etu. Vehviläinen pelasi kaikkiaan 10 kautta liigaa. Ensimmäinen kausi, liigadebyyttikausi oli kaudella 2000 Vammalassa ja Valeva Paidassa Vehviläinen ehti pelaamaan kaikkiaan 4 kauden ajan. Sen jälkeen kotikaupunki kutsui ja ykkössarja Loimijoen Hurrikaanin nimellä. 3 kautta Loimijoen Hurrikaanissa riitti ja 3. kausi oli se tärkein kausi. Silloin Jukka Vehviläisen johdolla Loimaa nousi mestaruusliigaan.
Pitkän uran aikana Vehviläiselle kertyi yli 300 liigaottelua, mutta se kaikkein tärkein, tai toisin sanoen kaikista kirkkain mitä oli se jäi Vehviläisen uralta. Kahdesti päästiin lähelle, mutta molemmilla kerroilla voittajaa oli vastustajia. Varsinkin kaudella 2011-2012 finaalissarjan 7. ja ratkaisevan ottelun häviäminen Salon hallista 2500 katsojan edessä oli kova paikka. Sen näki Vehviläisen katseesta ja silmistä ottelun siinä oli 2 kenttää matkalla, joka tosi paljon. Vaikka uralta jäi se Suomen mestaruus puuttumaan, se ei ilmennä ollenkaan sitä arvostuksen määrää, jota luokanopettaja Vehviläinen nauttii loimaalaisessa urheiluelämässä. Päinvastoin, Suomen mestaruuksia tulee ja niitä menee, ja yksittäisiä voittoja enemmän merkitsee se, minkälainen pelaaja on pelipaidan sisällä, sekä miten pelaaja käyttäytyy kentällä ja kentän ulkopuolella. Itsellä on ollut etuoikeutettu asema seurata Jukka Vehviläisen uraa läheltä pitkän aikaa. Kunnioitan suuresti sitä, mitä Vehviläinen edustaa ja minkälaista maailmankuvaa mies vaalii. Työn, lentopallon ja perhe-elämän yhdistäminen suomalaisessa lentopallossa ei ole aivan yksinkertainen asia. Siinä tarvitaan venymistä ja ajanhallintaa. Tässä kiitos kohdistuu myös Jukan vaimoon Jenny, joka on joutunut hoitamaan kotitaloutta miehen matkustessa pitkin poikki Suomeen. Voin varmasti meidän kaikkien loimaalaisten urheiluihmisten puolesta todeta, että olemme olleet onnekkaita, että Jukka Vehviläinen on edustanut juuri Jankkoa, Hurrikaania ja Loimaa. Kaiken sen paikkakunnan lentopallon eteen tehdyn työn juhlista. Nyt on aika juhlia todellista loimaalaista urheilusankaria ja esikuvaa. Oikein paljon onnea Jukka Vehviläinen, aviovaimo Jenny ja lapset Lotta ja Eemeli. Täytyy väistää, jos toi nousee. Ei tää. Oikein paljon kiitoksia Jukan puolesta. Ei olisi uskonut 23 vuotta sitten tuolla Sappeella, kun opeteltiin laskemaan lumilautaa ja eikä siitä kyllä tullut yhtään mitään. Eikä olisi silloin uskonutkaan, että me ollaan tässä tilanteessa nostamassa Jukan pelipaitaa tonne. Mutta silloin pari vuotta sitten, kun selvitin, että Jukan ura mestaruusliigassa ja Hurrikaanissa alkaa olla lopuillaan, niin silloin me jo päätettiin hallituksella, että me sopivan tilaisuuden tullen tämä paita nostetaan tuonne ylös ja nyt on se hetki. Aika sopiva päivä tuli 300 tilanteessa, onko Eurajoella jo? Juhlallinen ja hyvä kevät. Kiitos Jukka. Voitteko Eurokin? Eurokin oli 3. Valtteri tuossa uskomusta ja luottamusta. On ollut tuolla kylällä. Joo, tuolla vuosi. Koripallon Muja katsojia pois. Kiitos vanhemmille ja kaikille Jukan Niin kuin ripannaa. Niin, ja oli kiekko. Ei kiekko tuli. Voi olla niin. Mielestäni niin. Se voi olla, että se jää alkaa tapahtua. Niin, voi olla. Sellainen peli alkaa. Joo. Jää alkaa puolella. Joo, joo. Ja nyt kahteen päätyy nostetaan Jukka Vehviläisen pelipaikka. Voisi olla oikein heillä.
Tää oli se aika. Nostakaa vielä vaan. Vielä vaan. Ei tuo paikkaa. Jääkö tonne siinä oikeamavalla tai onkin muualle? Niin, naulataan tonne. Niin. Köön on viereen. Niin. Joo, ihan kaikki on paikalla. Kyllä. Nähdään ainakin niitä vedettiin. Joo, vasta. Mä koen olevani erittäin... Onneksi se mä vähän perkele. Oli jo vähän jännittää. Tuolla rivissä seisoo iso joukko äijä, jotka on pelannut Hurrikaanin. Tää kunnioitus olla. Hyvin paljon pelejä. Täällä vai? Ennen luokkaa. Suurella. Usein tulee vaadittua ja usein ei tule kiitettyä ja nyt Joo. Paitaa katsoa. ensimmäisenä vaimo Jennyä. Se on pessy toista tuhatta koneen hikisiä reenikammoja ja keittänyt 1000 kattilollista ruokaa. Iso kiitos siitä. Äiti ja isä on tehnyt sen samaan silloin, kun oli hän nuorempi poika. Ja mahdollistanut myös taloudellisesti monia juttuja, mihin ehkä muuten ei olisi pystynyt. Luokanopettaja koko itselle. Sitten täällä on paikalla mulle tärkeitä valmentajia. On oma isä, sitten on Uudentalo Hannu, Klugeri Jani. Hienoa, että pääsitte paikalle, kiitos siitä. Ja Kavo Ville polttaa toivottavasti selkänahkaansa Taimaassa. Suotakoon se hän. Sitten haluan kiittää näitä herroja, joista... Onko se ensi kauden valmentajasta? Näitä mun vanhoja pelikavereita. Mä löin Valtterille ison listan, kenen mä haluaisin paikalla. Joo, jatkaa mä etpäin. Joo, se on. Jollei sitä ei tule vielä. Eikö kakku kauhean innostunut varmaan kyllä. Päästiin vetämään näitä Haluan luukkoja. kiittää pelikavereita, joista on tullut hyviä ystävyys. Ja viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, haluan kiittää Hurrikaanin Loimaa seuraa organisaatiota tästä kunniasta. Ja niin kuin sanoin, otan sen erittäin Siinä on tuloilma. toivotaan, että jonnekin vuosien päästä tuolla Suoritin. Joo, niin on joo. Sitten kun mennään vielä 5 vuotta, niin saa Ihan rapistuu koppurassa. Kuivuu. Niin, nyt perässä jotain. Paljon Ei sieltä tarvitse tulla. Ei se on toiseen. Se on niinku persehenki. Se on niinku persehenki. En tiedä. Tässä. Näitä joku naisuuden. Kai tää varattuja paikkoja on myynyt vähän. Mä oon maksanut sitten. Niin. Se on tuolla. Et sääkö lippua? Ihan ei sulla ollutko lippua? On. Ei tuolla myyty lippuja enää, ei ollut. Niin, mutta siis tuolla oli lippun loppu. Pääsee kahveen. Sä oot paikalla nyt. Ihan sain kahvia makkaraa. Ajatella. Kuuluttiin makkaraa. Eikö vuosilla ole? Sen kun tuut hakee makkaraa. Mä ostan yleensä makkaraa. Oho. Aika hyviä väkkiä. Tuli meinaa, se on sana autoja. Kun ei lippuja ollut enää. Täällä on toistuvat ihmiset. Aika vähän. Yllättävän vähän niillä on lippuja sitten kun ne ei löytyy.
No niin, ja sitten Hurrikanin Leka otetaan loppuun seitsikko. Kentälle vieressä Leka. 1 Christopher Johnson. 5 Eelis Karinen. 6 Aleksi Kötsi. 9 Greg Vesi. 10 Joshua Taylor. Ja 18 Jukka Lehtonen. Aloittava libero 7 Juhani Hakala. Ja tänään 312 liigapeliä pelaava kotijoukkue Hurrikaani Loimaa. Tässä aikana jälleen ääntä 3 Kosti Suulo. 6 Diimalla Rokkopuolella. 10 Kappeli Kuunki. 11 Muhammed Al-Hassani. 15 Matti Oivanen. 16 Luutmi. Ja 1 libero. Ilmoittaa hurjaa lukemia, mutta se on ihan naurettavaa. Mä sanoin, että Bisonin pelissä sunnuntaina varmaan 400 ihmistä oli. 700 oli ilmoitettu. Yli 700 ilmoitettu. Mä oon ihan kattonut, kato VTP-sivuilta. Eikä se mitään merkitystä. 600 täällä ilmoitti. Yli 700 ilmoitettiin siellä raportissa. Se on ihan sama, minkä luvun siihen pistää, kun se on kerran maksettu peli on. Niin. Uutisesta varmaan oli. No 106 ihmistä oli pääsykatsomoissa ja toi ei ollut lähestä täysin. Niin oli varmaan semmonen 4,5. Mä laskin. Mä tiedän mitä tohon mahtuu. Ja laskin päädystä 106 ihmistä. Ei ne VTP-pelit oikein rauhallisesti vedä. Eikä no ei ole liikapelikkä vedä. Noin. Utiaisia on. Samanlainen lentopallo. Ikin oli jo. Karvarainen. Lentopalloissa Aleksi Kötsi. Joo. Hyvin kulkee. Mä myös yhtä, kun mä tulin tuolla tuolla. Ei voi saada tuolla. Aika hyvin se. Hässäni jumala painoiset melkein. Mä puolustan hyvin. Mäkin koittakaa tappaa sen pallon ja pikkuun. Ei onko mitään vastaan. Aika tapuutella. No hällaika. Ei pysty lyömään. Oikeeta vasteja. Saadaan se pulla heti. Otitko sä tuosta liimen alta? Se on lämpimiä siinä. Siinä oli knappia ilmestynyt. Juu, Saaberman lyö pari toosaa. Mikko vai? Oivanen ja piste 1-1. Ja Loimaa käsi. Poikki. Matti Oivasen liigakauden 99 piste tuli tässä ja ensimmäinen syöttövuoro kotijoukkoilta Emeli Koukki, Markku Helander. Noin passin ja noin lyhyesti on jo. Janne Kasperi oli ihan pieni. Torjuntapiste! Ensimmäisen kerran Greg Vesi torjutaan ja se taitaa olla Matti Oivasen toimesta 2-1. Trompeti and the heartbreaker. Greg Vesiä kannattaa seurata. Pisteitä 403. S-tilat on ylivoimainen ykkönen 56 S-llä, kun Koukki ja Markku Helander syöttävät. Ja Kötsi Lehtonen 2-2. Juhani Hakala nostaa varmasti Aleksi Kötsi luottaa maajoukkue sotaratsuun. Jukka Lehtonen ja Hurrikanin torjunnan kautta pallokenttää. Tilanne on 2-2 ja nyt äsken mainitsema Greg Vesi pelaaja. Ylivoimainen S-tilaston johtopaikka. 56 vähän se on selvä peli. Ja tässä tyyli näyttää. Greg Vesi. Joo. Ei ollut pahaakaan. Ei mut. Niin suoraan päin kyllä. Ja sitten vastaus tulee täältä Al-Hassani. Ja sieltä Malko kiekka nyt suorana ja Malko kestää 3-2. Ei ollut oikein suuri kiertää, se oli ihan suoraan. Ei, mutta jos pikkasen käy Oivasen menee tuolta hiljaisen 3 metriä pitkä. Matti Oivanen ja Pikkasen saattaa nyt ruutuun. Hyvä.
Ja Kösti Lehtonen Hyvä toisen nosto. kerran. Ensimmäisessä erässä toimii. Jukka Lehtonen kääntää. Hyvä nosto. Lyönnin sinne syöttönurkaukseen. Otetaanko heti sen pois? 3-3. Tällä hetkellä loi mullakin meni, mutta toimikin niin paljon virheitä. 23-vuotias Jukka Lehtonen marssii syöttämään. Ja laitetaan siihen yksi vuosirengas lisää. Eli 34-vuotias Jukka Lehtonen. Aivan helpompia. Sille ei oo kauhean paha. Karinen, Chris Johnson, torjuntapiste 4-3. Oi vai torjunta. Torjunnan tässä vaiheessa ottelua 1-1. Ja Lehtonen jatkaa syöttöruutussa. Lehtonen on urallaan syöttänyt 196 jälkisyöttöä ja 4 syötön äskeisen päästään 200. Jukka Lehtonen. Joo. Se on pitkä 4-4. Keltainen, keltamusta. Hurrikaani 11, Muhammed Al-Hassani, peltiluuri. Ja pallo tippuu myös pitkästi. 5-4. Täytyy mennä aika läheltä verkkoa aina. 10 Taylor, joka keinolla sitten liittyy vasta savolaisen ryhmään. Timo Leikkaan ollessa lievästi loukkaantuneena. Hyvä! Ja se on piste ja se on tasoitus piste 5-5. Luksmith on Otti meinaa se viime tinko. Nelospaikalta pallokulmaan. Sopii vasti. Ja kotiyleisö käsiä yhteen. Hieno ilta, hieno ottelu tänään. Sarjasijoitus 3 on nyt haarukassa kummallakin joukkueella. Hurrikaanilla ja Lenanolle ja nyt Hurrikaani 16. Luksmith, Velo Raakro. Meni väärältä Väärältä puolelta. perkele. Niin meni. Satana toi ei perkele yhtään kattonut toi ei. Niin toi. Ei toi kattonut yhtään, toi saatana toi. Meni ohi verkko. Antakaa samalle vielä. Nopee. Juu. 3 kertaa Hurrikaani kokeili ja Lekka joka kerta Nyt kun se katsoi, meni väärältä Niin meni väärältä se on. Näin samaa jättä kuin ja meni toukopuolta. Muitakin tu voi tuolla ketään uudella. kohtaamiset Hurrikaani ja Lekan välillä. Samalle jätkälle. Kummallakin kertaa kotijoukkue on voittanut. Tuli vähän kiire meinaa. No joo, vaan pahoin, kun ei passari pääse syöttämään, niin sitten on semmoista pikkuvalloa vaan. Eli Karinen syöttää. Ja Kouki kiskoo Köstin ja Johnsonin välissä pallo kestään 6-6. Ei ole teidän virheitä vastaan. Eikä noin. Kotti Kaikki on Sukko. pelaamalla. Silkkipaino. Vai no, syöt isä pariin. Mikä? Oivanen verkko. Matti Oivanen verkossa. Ja Lekalle piste 7-6. senttinen keskipelaaja Christopher Johnson, yksi Lekan 4 amerikkalaispelaajasta on nyt syöttämässä. Toinen kausi Lekassa. Niin kauan. Kyllä Oivanenkin passaa. Jonskin oikein. Ei käykään, ei käy. Ei kyllä ole käsissä. Oli verkolla kyllä käsiin. Orje. Mä lentopallopeli. Mitä? Oli kolmonen. Jos ei etsi liian helppoa pakkaa. Toinen torjunta ensimmäiseen erään. Pitkiä palloja. Aika hyviä. Hyvä peliä. Oikein saa jäämään, on hyvän puolella. Lyödään liikaa päin. Takala, Karinen, Pesi.
Älä nyt paukkio, se oli saatana hyvää. Ei saatana. Ei se paljon tuonne korkeammalle tarvisko mennä. Paras vaan ei yhtään. Seuraavaan kun tää liikaa tulosta nappu vielä. Se oli eilenkin ollut aika helvetin hyvä tuo Raisio. Liveskoren. Hyvin paukutti siellä. Raisio on mennyt tuolla alaspäin niin paljon. Niin, helvetin valmiiksi, mikä ihme on, kun siellä on se tuominen. Joo. Urkaaniakin edustanut Aleksi Kösti. Milloin reenikausi nyt? Joskaan playoffiin. Pääsee. Aivan käsi tyhjäksi. Kuto on lehterä 3 metrin alaspäin. Kuto on lehterä 3 metrin alaspäin. Yhtään helppoa juttu. Eemeli Kouki Markkosella. Meneekö koko ajan tieto tablettiin sanotusta? Mä luulen, että toi on livestoria, mitä se tekee. Niin, mutta toi sillä jotain menee. Niin, on koko ajan näkee perässä kilometrin. Hyvä. Kato. Altapuolella tulee kohdalla. Juu. Kerin. Joka on toinen äijä. Tulee kovin. Luja painaa näitä on Kössi painaa passia. 9. Noista täytyy... Se on helppoa, kun se on tarpeeksi korkea tommonen lyö aina tommonen äijä. Verkkoon nostaa 50 senttiä. Lautat paketti. Nyt se kasvaa 2,5 metriä. Salipantiinkin sais laittaa, kato semmoset jääpallomaalit saavana. Kyllä. Leviä. Mitä? Ei se kiinni ottanut. Ei varmaan ottanut. Älä nyt jumalauta. Niinhän se oli. Näyttikö toi verkkotuomari, että se otti vai? Verkkotuomari näytti nimessä. Aha. Mennään tässä ollut tehty. Tein kyllä proteettanut. Ei siinä mitään. Ja se syy, joka on meille kaikille selvä, kun Petsi laittaa pallon Saatana kauan. Hyvin kauan. Niin. Kukaan vaan sai yhtä pitkälle. Mikä se oli äsken toi tilanne? Katso, että se otti sen lyöjän jalkoihin. Niin näytti, että se koski lyöjään takaisin tuomareen. Ei kyllä osu. Ei minusta ainakaan. Eikö te näe tästä sitä, mitä tuolla puolella tapahtuu? Pojan lyö seuraavaksi on Marokon helvetin vuoro. Se vettää tuonne päätyseinään. Ei, nämä tuosta on. Heitto on niin paljon se saa pitää sitä heittoa sillä, että se saa hyvää syödä. Karkautti terveyden. Toinen liiga-ottelu tänään maaotteluita 203. Ihan päin. Passi tuli ihan päin. Pallo pyöri niin perkeleesti. Ja sitten laittaa Marokon laukkuun. Oli pallon pyöri. Pallo katsomoon. Ei nyt passi kohilleen. Ei oo passi oikein kohillaan. Se on huono, kun tuo Mauri on tuolla kinttupuolella. Joo. Onko Verkkonen? Ei, nyt on hyvä heitto. Ai. Sopivasti aika Käsistä pallo katsomopuolelle ja ekalle pisteen johto katsomossa yksitoista. Eka huono. Se on vähän tommonen. Linjassa 7-12. Kato, meillä on kaveri puolesta. Uudestaan vaan sinne. Ei! Oli samaan paikkaan vaan vetänyt noin, eikä yrittää tuommoista passia. Perkele. Suomalaisjoukkue pelaa äärettömän vahvaa vastaanotten puolusta pelaajista tällä hetkellä. Ja Joshua Taylor, toinen syöttö.
Näin, tätä juutarokki, se on korkealla. Koiralta mennään, kun se tuli. Äskenkin yritti turhaan semmoista takana. Yli mennään, kun ei se torjuntaa. Joo. Aha. Pystyy vastaan aika hyvin kaikki. Se oli aika. Valtteri oli pyytänyt Lintulahdella. Nyt oli kolme. Oli pyytänyt Nakkeneiden työtä. Eka kun ei. Ainoa ketkä saa helvettä on kuullut. Päästää ilmoitteeksi siellä ja kaavittaa. Se on aina voimaisesti. Se on ollut aina. Joo. Osu äijä! Niin. Voi. Meiltä uudet Skoda Nissan ja Skoda-autot sekä yli 300 vaihdokkia nyt rampan hinnaan. Se mitä kohta alkaa. Makkaran paikka. Niin, näin mä joo. Ei, kun peli alkaa. Jaa, peli. Mikä peli? Eurajoki. Jaa, niin siellä. Joo. Alkaako 7? Joo. Hallitus hyväksyy yhteiskuntasopimuksen raakineen. Joo. No, se on nyt pikkuhiljaa syytä ruveta jo olemaan yhtä mieltä kaikkien. Ei tuommoista kannata kenenkään allekirjoittaa tuommoista sopimusta. Siis ei muuta vaihtoehtoja enää jumalauta. Ei tuommoisia. Ei oo muita vaihtoehtoja saatana pojat. Ei oo. Enemmän vielä tarvitset saada. Niin tarvitset saada perkele, ei auta mikään. Joo, mutta kun se saa kaikki väriset. Niin. Paukki on. Selkeä se työntekijöitä. Kyllä kaikki. Onko Rokentilla pelissä? On alkaa 7 kuulemma. Noin paljon tienaamat, niin se ottaa, niillä on 50% ja se sopii 100%. Kyllä sieltä lähtee. Voittoa ja 3 pistettä. Lekalla niistä 5 pelistä 6 pistettä ja Hurkaanilla 7. Eilenhän Lekavolla kävi Raisiossa saamassa 3 pistettä. Isäntäjoukkojen loivuutta erä luvui 3-1. Täällä ensimmäinen erä 14-13. Lekan johtaa ja yleispelaaja Elis Karinen syöttää. Perkele on pahanäköinen. No mennään. Ja Emeli Koukki torjunnan käsissä pallo leveäksi 14. Kuuli on vähän herännyt. Joo. Se oli taas vähän. Pari peliä sitten ei niin. Kokkolassakin oli hyvä. Kokkolassakin hyvä. Rotia makraa varmasti nousi. Siinä varmaan saa. Ehkä nyt tälläkin tavalla. No niin, nyt tuli hyvän kohdalla. Nyt jäi köppöön. Köppi ei ole. Itse asiassa No joo. Yrittiin pientä ilmaskua. Ei tollakin suurella. Minä voi se niin paha olla. Ei, jumalauta Pisons johtaa kauhealla. 27-24 vaan. Joo, ovet kai molempiin suuntiin. Voileiperahalla. Joo. Kausi kestää kuukauden kuin aika. Paljon kauhealla oli. Paljon kauhealla oli. Mitä? Kauhealla se johtaa. Mä sanoin jo niin, 27-21 Pisonit johtaa. Se on nuorten maajoukkojen miestä, kun tuli tuolta Hollannista. Mä tuli sieltä jotain muitakin. Täällä oli oikein reilusti. Ne tulee pienellä rahalla ne vahvistukset. Ei ne mitään kauhean isolla rahalla saa ostettua enää. Eikä ne mitään maksaa, kun voi olla tulee tenkka pois. Ruokapalkka ja asunto, niin se on siinä. Ei se ole mitään muuta. Millainen vielä viimeinen päivä, 21 päivä. On tehty sopimus. Tää viimeinen, mikä nyt tuli sieltä, kato. Joo, sen tonne. On tehty sopimus, kato. Ja Joka Australiassa on vähän myöhemmin. Ei kun aikaisemmin. Ei kun se siellä se on ollut varmaan ensimmäinen päivä. Joo. Mutta mennäänkin Suomen ajan. Kyllä se milloin se liitossa se tieto, niin siitähän se kiinni on. Ja Greg veti jälleen nelospaikalta. Sieltä on Hannu. Kyllä helvetille se saa sen tästä koko ajan. Oli vähän. Oli auki, mutta lähemmäksi jumala on kerran verkkoa. Edellisen makuun nautinnon ja yksi
Keskiottelun makkupalloja jäänyt syöttämään Aleksi Kössi. Kössi kenguru. Ja sitten on Kössi syöttää S. Leija. Ja kakkospaikalta. Kouki on tappanut kaikki. Joo. Kyllä ne aika hyvin. Teki hyvää se vielä vaihtokomennus. Joo, se oli, kyllä se tuolla Kokkola se oli. Joo. Sekä Markku Helander syöttämättä. Vittu ihan päin mennään kato, niin kyllä ne noin nostelee. Hakkuri Taylorin 19.6. Se oli pitkät kädet kohdalla. Oli jo. Kerrankin. Iso kaveri tuolla. Saatanan kookasta Taylor. Kankeen näköinen on niin, liikkuminen. Ja Matti on päässyt VIP katsomaan. Tarvii vittuja. Ketä? Teemme. Mitäs se on? Hakala ottaa lipu. Ei oo. Siellä ollaan. Joo. Joo. Ei näin syömät vittu. Jaa, heidät valkokaulu. Meni viippipuolelle. Etiikko tytär meni avioon. Nikola vittu vikkaa. Menikö tätä ravio? Ai se meni joo. Aistram. Niin joo. Sitä meni. Matin Emma. Kuuströmin poika. Aikana ei jälleen mennään 3 pisteen johto. Jos heti jumalauta. Tiedätkö sä mikä sen äidin maasuku oli, sen Sundströmin eläinlääkäri? Vittu juman kuulutta, mutta Kaljala. No siis tuolla rivitalossa, samassa rivitalossa Hustin tekemistä sinne. Oivani tuli tällä Inkaria työn alas. Mulla tuli siellä kanssa silloin. Ai. Se oli silloin. Tulee Petti. Ja vielä Petti saanut. Yhden hyvä syötä. Joukkueelle kotimaista mestaruusliigaa. Ja nyt jälleen rajua hyväriä. Numero 9 Nai. Kuin pitkälle tulee nyt? Tulee Mäntylälle ja kovaa. Korkealle heittää voi. Jumalauta. Kyllä on tiedä kyllä. Hyvä. Oi. Vähän huono. Osu. Nyt Kato, meni hyvä vielä. Lehtonen. Sitä Lehtonen teki koveri. Katso, mennään tiedätkö tällainen. Mikä katso tällainen. Niin se oli oikein koveri. Paha En mä viitti. Kuka lyö? Ei ketään. Siinä olisi keskipelaaja tarvinnut heittää vaan pallo tänne. Takakulmaan lyhyellä kädellä tuupa. Jumala, ihan työ. Riittävä. Joo. Pankka toi sarjeen. Se vielä pallo. Pitkä raja. Yksi vastaan. No se on juu totta, mutta muutenkin. Kyllä se vastaanottokin kehittyi. Katoin nyt millainen tuppi se on, kun se on siinä keskellä. Toi oli tuo Juhani Hakala, tuli Samposta, tuli ihan surkea viime vuonna. Mä en tiedä miten se nyt on, vaan jollain parantaa. Se Penttinen pelaa nykyään, pelasi missään. Joensuun Rianna. Ai siellä se on. Eikö sä ollut katsoa pelejä? Ei. Ei se pelannut silloin oikein mitään. Ei se pelannut, kun se oli tuotistaan loukannut. Sama minä kaataa siellä. Se on kun muutama askuvaihdon pelaa peliä. Joo, toi puraa. On ollut hyvä. Menee tällä. Menee vähän huono. Mut niin menee molemmilla hurikaanin vastareilla. Sama laitsi Maurilla heittelee. Nyt heittää taas kentällä. Tuolla oli Jankon pelissä, kun Määttä heitti Kyyjärvellä, niin kyllä se vaan teki ja ykkössarjaan. Sinne passari ilman muuta. Meiltä uudet Ford, Nissan ja Skoda-autot sekä yli 300 vaihtoehtoja nyt kampanjalla. Ostamme ja vaihdamme halvempaan myös asuntoautot, vaunut ja moottoripyörät. Siis tee hyvä kauppa. Voimaa laatuautosta.
Leka vaimenteli ja puolusti alkuun. Ja Hurrikaanit oli 24 aikaa. Pari typerää virhettä, ei mitään. 17 kertaa. 2734 kauheampi tisan. 18 avauserä voitto, mutta tämä erää vielä pahasti kesken. Koti-yleisö kannustusta 21-18. Arokon Turma Alhassari. Kotijoukkueen Turma vastaavasti 19-21. Hankkuri Yhdysvalloista 204 senttiä. 1-1 tilanne on tuolla. Eurajoella. Joo. 47 pelaajista. Noin, se on Menne. Ei saa enää millään. Korkealla pitää passi vaan on hillaan, ei ne saa millään. Ei torjuttua. Just täytyisi olla korkea passi. Täytyisi olla ilmaa vaan olla periksi. Joo, se on hämmennyt se passi monta kertaa, että se on niin nopea sinne. Toikin hiipui vähän tuolla Kokkolassa. Joo, kyllä se tulikin palloon. Kannustusta, 3 pistettä, erottaa erävoitosta. Ohi Muskaa. Minkä sä ei? Ketsatti pois. Syöttämään. Joo. Takakenttäkierroksia. No ball korjaa. Oli. Oli oikein kunnolla, niin kyrpäisi myöden. Joo, korkea. Joo, ja hyvin taitto sivulle. Se on moinen. Samanlaisesti Lauri tuulettelee, kun Kiroliitto. Joo, voi vittu ne sai pisteen taas. Oli muuten nippanapoittelu pitkä saa. Ahaa, on. Voi. Kato, sai vielä. Olisi voinut mennä yli. Nyt on. Ei jumalauta. Niin toi kolmannen kulki tuolla. Yli on. Jumalauta On melkein turha paikka lähtee, hei kutolle lyömään, jumalauta. Kolme äijää nousee tällä. Ensimmäinen erä pallo. On, eikä se pelaa. Kyllä se kato ajattelee, että se on vittu vuoden ollut hei pelaamatta se äijä. Siinä. Nyt oli paha se. Ensimmäinen erä päättyy. Aika hyvä vaihto. Nyt oli. Mitä vittu ne ottaa se? Niin. Hyvä vaihto. Joo. Mitäs toi köppi on? Ei se 180 varmaan vähän päälle. 180. Varmaan tätä luokkaa. Mahtaako ollut 180 rikki edes? Niin. Niin kuin meinaa, kun toi 204, niin kato. On se 30 senttiä eroa. Mitäs se on? Eikö se ole? Kenellä on ohjelma? Ei siellä kai vaihdosta tullut. Yksi summa siinä on, mutta kaikki muut on tämmösiä. Oho, 3-1. Jaa, se on revästänyt. Tommila, Raskola. Ihan minuutin välein maalla. Tommila, onko se joku kaveri? On nää, ne on raumalaisia kaikki. Joo. On sit Tutosta pari jätkää. Joo. Samoja Tuton pelaajia. Posti taas 11 pintaa. No, se on ottanut roolia aika paljon nyt. Niin jo. Eikö se Hullinpoikin aika pitkä ollut? 205? Ei se ollut se. Oli se Stark Kruksi. Eikö niin? Se oli 206 sentteri. Joo. Raakkikin oli pelannut jo viime. Joo, pelasi ihan hyvin. Kyllä nyt pakko pelata kaikki nää. Niin kuin se on Suomen kansalainen. Ketä? Clark. Jaa, niin joo.
Oliko siellä VTB-pelissä, oliko sinne naapurilla yhtään tummaa siellä? Oli kovat 3 jenkkiä ja yksi oikein tosi pitkä tumma. Oli täällä semmonenkin joukko, kato kun ei ollut yhtään, niin tosi kovaa. No. Siinä on ne itäpoikien on kaikki kovia siellä. Ja ensimmäinen erä. Ja kaikki on vittu maajoukkoon miehiä. Se oli se venäläinen Aramaassa Lekalle 2. Kyllä kauhea 3. Eteli kato 2 metriä vajaa takaa. Katsotaan sitä NBA-peliä, näytti. Se painoi saatana keskiviivelkä heti 3. Jatkojalla. Vittu mistä se heitti sen muuta. Kahtahan se heitti kaukaa se. Ei, et se oli liikastavaa kun pääsi keskirajan yli ja saman tien lähti. Täällä on toinen, juu, ja oikein sukkana. Ei edes koskenut renkaisiin saatana. Millainen saatana semmoisen saa? Sehän painoi koko 3 jätkä, se heitti ihan koveen määrän. Joo, urheiluus näytti sitä juu. Saatana metrin pääsi keskiviivan yli ja silloin lähti. Jatkojalle ja voitto. Lekalta äsken vielä puuttuvat Lekalla toistaiseksi 2 syöttövirhettä ja tässä toinen erä käynti ja välittömästi kaikki mukaan otteluun. Timo Joulukopolo. Välistä. Ja vauhtipiste Joshua Taylor. Eikö tää toinen Hakala Kohtinen? Tää on Anssi Hakala. Velipoika. Niin sanotusti ruumiita nyt työstämään savolaistunut kötti. Jumala, nyt tuli. Saatana. Tyhjältä. Vieläkin korkeampi jos sano ollaan. Tumat kätteltä. Siinä välitti isolla pensselillä ja Picasso Kouki. Ja taiteilija Helander 1-1 toinen erä. Hakala joko vieressä. Hakala joko vieressä. Samanlaiset takit päällä kun on sama firma. Onko se vaihtanut autoa? Ei, ne on toivottavasti jostain katsomaan. Ei mut kato jumala tänne päälle, jättää se vittuilla heti perkele. Täytyy mennä tuonne kaualla tänne. Matti, nyt on meidän vuoro mennä siihen. Oi vittu se meni ihan päin helvetti se passin kanssa. 3-1, Leka on avattu toisen erän pahasti. Hyvä syötti oli. Se nosti Juu. Pitäisi saada parempi. Kova syöttely Petsyltä taas. Tälläkin polvet on hyvin teipattu. Hyvin syötti. Nyt tuli kohdalle, sinne jäi saatana. Ja tällä kertaa onnistuminen 2-3. No niin oivan, pari sellaista muuta äsken. Nyt sais tulla jo. Matti Oivanen. Sori. Oivanen etsii alle. Mutta alle sanoo kaikkinensa epäonnistumista, joka on... Mulla on ainakin pitkät jalat. Ja tummat sukat vai onko se muuten vaan noin? Suukkaus varmaan. Ei kerro mitään vielä. Mitä oli Jukka Lehtori kuitenkin syöttää Lekalta. Ei. Ja se oli Taylorilla kädet. Oikealla puolella näyttää päätuomari 5-2. Ja tässä kevättä rinkakkona molemmilla joukkueilla. Ja me saadaan tunnetta lisää liikuntahallia. Totta kai sitä kaivaa suomalainen lentopallo. Mikä ne on? 5-2. Ensimmäisen kerran Kari Vartiainen. Niin, keltainen kortti. Potti suuhun. Vartiainen ei
olet tyytyväinen Kosti Suumovin tappajan näköiseen katseeseen. Toivottavasti se jäämään katseeseen tasolle. No täällä oli tuohon verkkoon, kun se protastoi sitä, kun tuossa oli Lekan pelaajalla oli käsi niinku verkon... Ja noin vaan! Verkon yli kurkoilun puolella. Paremmin. Jukka Lehtonen syöttää ensin. Se on perässä. Lehtonen siirtää Lekan 6-2 johtoon. Ja Lauri Rantanen ottaa aika lisää Hurrikaanille. Tuo Lehtonen on maaottelumies. Se on maajoukkueita ollut. No taitaa vieläkin olla. On se varmaan vielä. Se on pois lähtenyt, vaikka on pyydetty lähteä. Ei ymmärtänyt lähteä. Se oli, eikö se pelannut tuolla Sveitsissä oli? No kahleen sait jo. Ei tuolta Ei Jalopake perkele 20 pistettä, niin ei saada mitään. Silloin ensimmäinen kortti on nähty. Ja Mäki-Hallinto nähty. 4 johtoa. Leppä edelleen näköistä syöttöä. Lehtonen syöttöruudussa. Ja se on kentässä. Mutta kenttärajojen ulkopuolella 7-2. Lekalla 5 pisteen johto. Ja Hurrikaani paikkaa. Al-Hassari kentältä poikkeudella oli Rajan Segoven mies, joka pelasi pari erää Kokkolassa Tikkereitä vastaan ja hyvin pelasikin kaikkiaan 14 pistettä tuolloin. Ja Jukka Lehtonen, joka jo yhdellä SL:llä on nostanut tässä kaukassa uralla 109. Taidettiin Ovensille lyömään. Kävi sanomassa Lehtoselle. Ja sitä seuraa Määskään tässä keskipelaaja Lehtonen. Eikö se tonne? Hyvä syötti on tollakin. Oi, Matalako perkele? Eipä se yhtään lyömään. ei poikaan käynyt milloinkaan. Ei se tule perkele pelata. Joo. Tää menee pian tällä kertaa. Hyvä syötti on. Paha toi leija. Täällä ei oo paha leivä olla. Täällä paha leija. Joo, se on se oma syy, se heiluttaa vasenta käsiä. Suomen mestaruutta uralla on voittanut Jukka Lehtonen. Ja vielä. Ja se on Kosti Suumov ja nyt se tappajan näköisen miehen katse. Se on murhaava korvi. 3-8. Passi yhä päivänä. 5 pisteen Ja kolmonen Lekan. Tuolla on lemmoilla tätä Poripaadalla, mutta vähän toinen passi. Numero 5, Rajan Segoven. Kosti Timarket voimaa ensimmäisen kertaa. Eli Lamaripala, toinen keskipala jo. Ketä vaan nyt tyhjiltä lyö. Joo, mutta silti, että ei oo epäonnistunut yhden vaan 2 kertaa. Ei oo. Hyvä prosentti tuo. Jääkiekkopeli on selvä. 4. Lukema ensimmäisessä erässä oli -1. Mikä suosti nyt oli Säylyri, niin se on se Hokkuri, mikä oli käsken kaudella. Kyllä ei katsotaan mukaan näin kuolema, mutta... Ei aina ole liian lähellä verkkoa. Kötti vastaan. John Liian lähellä niin oli passi. Tää on nuiminen oikein. Ja Rantanen. Aika lisää Hurrikaanille. Kassi on verkon päällä, niin siinä saa lakkoa ja heti kädet. Se on huono, kun ei vaihtoehto on nyt passarina. Ei oo joo. Onko toi kipiä vai? Auri on loukkasi jalkaa tuolla Kokkolassa. Niin olikin joo. Ei pahasti, kun loukkasi. Joo. Nyt täytyy passarin kohentaa peliä, että muuten ei tule mitään. Tää Kuutonen on ollut passarina Hurrikaanilla koko ajan. Tää? Onko toi Kuutonen passari koko ajan? Ei Kurpo pysty pelaamaan. Kurpo pysty pelaamaan. Ai. Onko loukannut? Se loukkasi siellä Kokkolassa jalkaa. Ai jaa.
No niin. Ja nyt leveä 40. Tässä on ollut vähän pitkiä jaksoja nyt. Sillä tähän mennessä 6 pistettä. 5 lykkäämällä ja 1 torjuntapisteen. Enemmän. Helppoja on syöty. Ja Taylor. Everi Kou kiersui movikäsissään pallopisteen. Pisteitä saa. Vaihtokin on. Offensiin. Torperi johtaa 2-0. Torperi johtaa 2-0. Mikä? Niin. Eiku anteeksi 1-0. 1-0. Onko se niin just tän häviin, niin pelit Sitten on oikein saa selmaa. Joo. Ei nyt kannata enää hävitä. Passilla taas ihan mitä se saa. Aivan. Tulee kovaa. Ja pallo jää torjunnan jälkeen kestää 12-4. No sit se mies. Toisessa erässä rekastaa pelijuonetta kiinni. Mikä on? Vie erää. Kävi Antti Aalto. Kävi noin. Oulun poika. Eikö se on se lähtöisin? Ei sitä Oulustakaan ei ole saatu. On se, ainakin tuli Tepsiin Oulusta. Niin on voinut Oulussa pelata jo, mutta ei Oulusta mun mielestä ole. Ei saa, en mistä mä tiedä perkele. Voi olla. Se opiskeli 3 vuotta Loimaalla. Joo. Ei se ole moneen vuoteen kyllä pelannut. Ei kun sanoo. Se on kuusta jos tässä olkapäätä kun siinä paskassa. Ei 9 leikkausta ennen kuin varsin kemmin vielä. Kyllä jo monen Suomen mestarilla. Kosti tuumaus, silkkipaino. 85 vai 6 on viimeistä pelanneessa. Aha. Joo. Sillä on hyvä liuku. Niin, se meni sivuun. Helvetin iso äijä. Joo, iso. Ei, sit tapahdu mitään. Toinen on niitannut hyvin. Ja toi syötti toi Lehtonen 3-4 pinnaa. Hyvin. Maailman helpoin syötti. Jumala, äijät se kaikki siinä saatana siihen perkele. Se on just noitte se vika, että mä en tiedä miksi mä en yrittää sitä palloa syödä läpi. Joo. Marine ja Hakala hoitelee puolustuspeliä ja sen jälkeen Chris Johnson torjuu. Ja torjunnan ei pitänyt Johnson syöttämään. Tämmöistä peli on välillä. On. Kävellään verkon toiselle puolelle. 13-5. Oli jo Kokkolassakin toinen erä perkeleen huono. Niin oli. Tässä virheeseen päätyy Johnsonin orastavat. Se oli samanlaista. Ihan samanlaista. Ja Kurikani Ima Dolgopovo. Se on kova jättä. 14-6. Se taas saada muutaman kerran kiinni, niin se vei. Joo. Ei oikein yhdyttä vielä. Happuria pelottaa, jos amputaan pelata tuolta kortaa. Mukaan lisää tuolla. Tosi kova. On sen selkä kippeen, näkyy. Kato, meni painamaan heti. Joo. Eikas. Hieroja. Urheiluhieroja, kato. Moro. Joo. Sekin on itse loukkaantunut. Ei oo Reerasaja. Se kato, vetää perseeseen. Joo. Oikein selvästi. Se on hyvä maan, että hyytyy kohta. Kyllä se Mäksalonikin hieno. Voitaan vähän nostaa pelin tasoa. Tässä loppu voi parantua, että seuraava erää hyvä taas. Tarkoitatko tätä Jerry Kottonin Max-Salosen baaria vai? Max-Salonen hieno. Tuumovia. Joo. 14-6. Vierasjoukkueen lepalolla ei johtaa. Max-Salosen baari ja Forrosin. Jerry Kotton. Näyttää Kari Parker Kostia Lepalle. Saiko se kortti? Saatko meni kyselemään jotain
Partianen on kanssa ihan pöydä. No niin, tuntuu olevan jotain. Meni kyselemään, kato kenttäjärjestystä. Kyllä. Onko Lehtonen kapteeni? Keltainen kortit, no tilaa tietysti samaa. Ei toika kuollutta. Ei. Ja käsittelyvirhe Kössille. Vähän huonostaa. 7-14. Tulee laitaa heittää. Ensimmäistä Helander löytää kotijoukkueelta. 5 pistettä on täällä mennessä 2 koko Helander Salta, mutta taas mennään. Karinen Kappala Petri vastaan kouluun. Oi saatana. Tää Oripään kestäjä tää on. Oo. Ja Iman poika. Oo. Se saa Leiville lappu täällä. Teit sitten Rönholmin painopiereen. Taka päälle. Niin päällä. Tahdissa mennään. Pojat puhuu noin. Taulua oli asentamassa. Tulostaulua ja se oli siinä katsotaan paita ennen. Ja Uudella Tuppi kysyi Jänttön Lankisen, mitä tehdään kun tuo paita saa? Ja niin sanoi, repii se helvettiä. Et Piisurin harjoitus täällä samaan aikaan oli Mäkeläinen katsoi sitä, jätti paidan päälle ja jätti vastaan ympäri hallia. Äijät nauroi niin perkeleesti kuule. Sitten se oli roskiin, se oli kuukauden katsoen sitä paitaa. Se oli roskiin, se ottaa löydetty. Liikaa ero. Pari kullut pinnaa, kun totta putkeen, niin sitten alkaa kiristyä toisella. Se on pinnaa. 400. Nyt on haivuinen, Tuli aika lujaa. Anna nyt satana tonne Smithille se pallo. Perkele. Terävästi lähti olivat eikä... Niin hyvä syötti oli. Suoraan palaan. Joo. Tapettua ja... Se yrittää ottaa uudestaan ja ruokkia niin vaan. Joo, väkisin. Edessä lyössä kerralla. Sitten Finlandista Leka otti Toi syötti 4. Jyräs Lehtonen. Ja kun ei mitään tuossa syötissä ole. Ei. Oi vittu. Älä nyt kuumovi perkele. Markkialaista kiinni henkilöstä, Jukka Lehtonen laittaa seuraavan Leijan liikkeelle. Leka johtaa 9 pisteellä. Ei missään. Kyllä sekin on vähän mustautus. Ja Leviä. Siihen kautta. 18-8. Vaihtoja nyt Lauri perkele, mitä äijä huilaa. Ottaa. Nyt voi peluttaa. Ei oo ketään kenen vaihtoa. Ei kurppa voi panna. Ei, kun sä loukkas sen kinttuus siellä Kokkolassa. Mä voi pelata. Niin. Se on ainakin äijä teille sanoo. Paitsi se varmaan olisi vaihtanut aikaa. Oi, ja siellä on järjestelyosuukin päällä, ei se ole. Kaikki vilkut tekee. Tää oli 3. syötti sillä jo. Jumalauta ja vielä vaan. 3. kertaksi oliko se löi tuohon torjuun. Akkuri löi. Aika nyt akkurikin, jumalauta. 3 kertaa Owensi kiinni. 185. Joo, Hatsani tilalle jo. Sekin tutataan, sekin vaihtaa. Jukka Lehtonen. 19-8 toinen erä. Neljä. Ja torjunnasta leveäksi Luke Smith hoitaa. Kavennuspiste. Matkaa kuitenkin vielä 10
merkkiä. pois, niin se saa jäämään. Alhaassa jälleen kesällä 9.19. Urbanin aikana tässä vaiheessa ruutuun. Ekalla aikalla lisät on vielä käyttämässä. Tässä on niin luova taulukko, kun yritetään digipisara pois. Kaikki valmiita. Maavedän Hakkari, Ive Velkevuuden syöttämään. Voi jumalauta. Ei oo kannattanut ollenkaan, kun näki, että ei varmaan pysty lyömään. Kädet alas sieltä, jumalauta. Ei oo vielä kahvetta tullut. Sitä sattelee torjuntaa. Ei vitukko. Ja se on tuomassa. Tökkäs tollaan noin ja pysi kerroista ja siitä tää teiltä isoäitä kymppi. Tökkäs toi lyömään, tökkäs tollaan tuossa vikinkin sivuun ja siitä tulee. Myös se olka hypätä, saatako näki ettei pysty lyömään. Vuorinen vuorissa konepaja on syöttämään. Oo, hypäriä vaan korkeille poille. Mitä muuta vaan huiloita. Noi. Ja vuorisen syöttäisiä ja Hehto on 21. Totta kai niin paljon vaan vähänkin saa, ei se ynnä mitään väliä on. Erkko ale. Nyt äsken palvelee ylemmäksi. Se on hyvä, tulee kaikki virheet tasainen. Samalla kato vähän. Siellä on vähän kalopottelua tuolla. Kyllä kohti hyvin kolloa siinä samat. Eli se oli 8 se oli liikiä. Jaa. Ja taas on. Jumalauta, nyt se kerrankin onnistuu. Pakainen saatana pelaamaan. Ei mene, ei uppoo hei. No hyvin vaimentaa koko ajan. Oi jumalauta. Torjunnan, Jotla Taylor jälleen. Järkevä lyönti taas. Järkevä lyönti. Ja taululla on Taisi olla onnistunut. Joo, joo, sisään. Joo. Eeli Karinen, Liika, debyyttikaudella 2011 ja nyt on 5. kausi. Poppanen hoitaa jälleen kerran. Joo. Prosentuaalisesti parantaa. Se on aika vähän. 193. Liian vähän. Paras mies. Ei, se on ollut 45 jättää. Ja Johnson keskeltä 23-11. Tuossa poikia siellä on Jumala räppinä taas tää kylmä. Täällä on varmaan porukkaa. Tomi Mutka rokottaa Kössin käsissä pallon anteniin 12.23. Jorko Koolova. Toinen hurjainen pelaajista, joka on tänään S syöttänyt. Tomi Mutka oli se toinen. Ja nyt Iman Jorko Koolova loimaa lauto. Muhammed 13. Lauri Hakala ottaa Lekalle aika lisää. Aivan turvaa, on vähän. Hyvä kauppa Loimaan laatua. Sport, Nissan ja Skoda autot. Yli 300 vaihdo ja nyt kampanjahintaan. Ostamme ja vaihdamme halvempaan asuntoautot, vaunut ja moottoripyörät. Siis tee hyvä kauppa. Varaisesti jälleen jääkiekko puolelta Ilves Kallapa 2-0.
Selvästi tulee mitään. Ja Korisliigan puolella Rauhajoki Vaison 20 minuuttia pelattu. Vaisos johtaa 39-31. Täällä Leka johtaa 10 pisteellä. Syöttämässä Dimaa. Jumalauta meni lujaa. Ja vaikka Jorko Koopalla 3 maidosta ja Vuorinen Loimaa-lehden maidoksen, niin palloja kuitenkin kotijoukkueen kestää 24-13. Leka terävä. Yksi piste verrattuna siihen kausi voi loppuun. Plus, että me ei uskele kauheasti hommia. Jos sä lähdet juoksemaan, niin sä näet, että ei ole mitään mahdollisuutta saada hyvin sitä. Mä lähden sitä tarkastaa mitään. Lähti eka Ja se lähtee Hakalan käsistä katsomaan Taylor myös verkossa 14-24. Tomi Mutka lähitapiolla. Ei äkkiä lähde. Ei oikein koneessa käydään ainoa. Kaatumista tai muuta kuin. Siinä oli niin monta Vasta pöydällä. Ei ole vain. Ari! Kuinka monta näitä saa syödä tällä ottelun aikana, koska viipakahvi on jo auki vielä, kun ei ole jätä. Pallo jää kesken kenttään. Tässä Taylor päättää toisen erän 25-15. Se Sumilalla on katso ääniä. Hyvä, kun nähdäänkö niin paljon. Kato. Hyvä mulla. Ei näytä aivan hyödyjä. Elämän viimeinen kerran, kun olet vipissä. Todetaanko, että jos pojalla viimeinen halli tässä pitää viimeinen kerran Kesällä kyllä. Tai se ei saa perin paitella. On tää uskomaton. Ei päivittäkään. Ei päivittäkään. Erään on aivan. Ei sanota, että tänne on ei oisu. Haastattelu paikalla muun muassa Jani Klunkeri ja Hyvä. Klunkeri ja Hanu kanssa teitä Loivion Hurkanin liikaa. Jotenkin yhteensä mä ajattelin, vanhoja hurrikaaneja täällä edustaa. Viisuulia aika Mä en ollut tauli. Mä en tiedä, minä saan terveystamista. Siinä tulee vähän päin, tuo on jotain muuta ihmisiä vielä. Riippari ja silloin, niin ei paljon muuta. Mä tiedän, että tuli paini. Ei siinä puhu verran aina paininta. Aina kun painista puhuin, aina kun ei puhu painista. Ei kun meinaan painia, kun on yöllä ja ottaa nyt
Ei loppunut koko peli tiedä. No, pitkällä tavalla. Kiitoksia Hannu ja Jani. Ei, mutta teki ainakin tähän mennessä huonosti. Tärkeimpiä loukkaantuneita se on huonosti. Vähän niitä vastaan. Vaikka se voidaan tavata luokkailla, Apetti jotain trendää. Aika saatana tuossa senkin tähän näyttää niin, että mä olen hyökkänä niin, ne on omarupäivä. Joo, silloin on keikki. Silmä katsomaan, ketä palkitaan. Mut kyllä on pelannut. Minä olen hoitanut Hyvä jäädä meillä. Mä oon odottanut, kun on maksanut niinku puoli vuotta. Ei jos sulla Peri ja Taylor. Jos ne sen tekee just meillä teijäri. Joo, se kannattaa tuolla. Niin, kaikkia. Oikeata paikkaa ihan koko ajan on aina täällä takana vaarella. Ei ole maksanut. Meillä jossain koko mulla Mä kävelin eri tilanteessa meillä on melkein noin sitten
Niin, se on Niin pääsi jonkun. Oli vähän meistä tiukalla tämän teoreetin oda. On varmin paikka, että ei ole sarjaa. On Ilkka Pakkanen, ei kilpailuja. Siinä maaruutua, mutta se on tärkeä tärkeä. Tämä on tärkeä voittaa meidän olla nyt. 3-1. Siinä sit muitakin vielä välitä, että kun pääsee liikeritä mukaan Suomeen. Piti olla vaan lämmittely. Niin on. Aina puhutaan ei monta kertaa päästä lyömään. Tarkastellaan nyt tämän sen puoleen. Janinen ei ole pelkki juu. Ei ole toisella. Siinä voi olla. Thank you.
Mitä käden takia silloin huomioon? Oli oman trikkoisin. Onko tää hyvä? Vähän on vielä. Meillä voi olla ollenkaan aloilla. Siinä on. Juoksaa vielä jotain. Jaa, viime vuonna oli vielä ykköskädessä. Niin. Mutta kuitenkin sulla on oma. Mä oon sanonut selkeä. Nyt mä sillä varjolla, että pääsin itsekin pelaamaan, niin otettiin meidän tuolla hyvä sätiksen aikuisten harrastepuolella. Mä oon sitä pitänyt, niin se on siellä kerran pääsin itsekin sitten pelaamaan kerran viikkoon. Kokemaan. Perjantaisesti voisi tulla vaan pelaa ja aina jo yläkauden. Vähän nyt on vedennut kaikkea. Nyt sillä tuli oltu. Niin. Oo, tää on ainakin se näkkiä. Tyhjä. Kohta tähän näyttämään. Eikä. Mä otin läpi. Nadia vähän kohta ja Maria. Jumma sanoo, että teillä on kerran viikossa ja se harrastelee. Joo, se on vanha. Se on paljon yksityisiä. Jaa, se on se, että meilläkin on vanha ja sitten muuta vuoda. Mä hyvä, että mä asun siinä hallissa joku. Ja puolikin tällä viikolla. Joo. Ei ole sillä, että täytyy vielä puolta ajalla päälle. Niin, aina päälle äkkiä, että ei ole kauan aikaa. Jaahan, nyt on. Mä oon vielä härmän